Perkeles kun tympii tää homma. Tarvittais tehdä jotakin mukavaakin välille. Perkele! Stuksen kiviäkin täällä. Jussi! Mitäs? Mikäs se on? Liput Jyväjämmäri Rokki. Näytä. Mikäs se tämä on? Se on joku rockifestari tuolla Rytmiksellä 28.11. Justiin. Mitäs siellä niinku tapahtuu? Siellä soittaa Rahu Piikles, Klamydia, Sussu ja Neiti Rubinstein. No perkele, mennähän kyllä! Mennähän! Hui perkele! Perkele! Jussi!